Vapaussota kesken. Tämän maan rajoja ei ole vielä vedetty. Neuvostovalta Venäjällä yhä lyömättä. Yleisen bolshevikkikapinan merkkejä. Väkivaltaisia merkkejä. Luja hallitusvalta jäämässä haaveeksi. Kuuletko sinä? Onko Suomen itsenäisyyden puolesta vielä sitä tahtoa ja rohkeutta, jolla nuoret jääkärit valitsivat tiensä lokakuussa 1914, uhmakkaan kapinan, valtiopetoksen tien? Kerran palvelimme onnellisen silmäräpäyksen Jumalaa. Aktivistien ydinjoukko on jälleen kokoontunut. Oman maan ja koko maan osan historian polttopisteessä on taottu voimantuntoinen toimintasuunnitelma, jonka toteuduttua Suomessa kaikki olisi toisin. Vapaussota ratkaistaan vasta Pietarin tuolla puolella. Kysymys on ainoastaan tämän maan tulevaisuudesta. Nyt on kansamme etsikkoaika. Parempi murskautua jalokivenä kuin elää tiiliskivenä.